Uutislähetyksemme alkaa tänään tuoreella, mutta hieman surullisella uutisella Ranualta. Maailman viimeinen jääkarhu on kuollut. Ranuan reservaatissa elänyt julkkisjääkarhu Sauli kuoli pennuttomana myöhään eilen illalla. Sauli nousi vuosien mittaan ilmastonmuutoksen hillintätaistelun symboliksi. Siksi tapahtuma on huomioitu laajalti eri puolilla maailmaa. Jääkarhut menettivät tärkeimmät luonnolliset elinympäristönsä 2030-luvun alussa, kun Pohjoinen jäämeri menetti paitsi kesäisen myös talvisen jääpeitteensä. Meillä on nyt yhteys journalisti ja ilmastotutkija Pasi Toiviaiseen. Pasi, mikä meni alun perin vikaan ja milloin? 80-luvun lopulla ja 90-luvulla varsinkin niin heräsi tämmöinen ilmastoskeptinen vastustus koko tätä asiaa kohtaan, että öljy-yhtiöt, autoalan yritykset ja sitten monet yksityiset ihmiset ja jopa tietyt toimittajat sitten hyppäsivät tähän ilmastoskeptikoiden kelkkaan ja riittävän nopeasti ei saatu tehtyä niitä vaadittuja toimenpiteitä. Milloin pohjoinen merijää ja jääkarhu olisi vielä voitu pelastaa? Ehkä vielä siinä suuressa ilmastokokouksessa, mikä pidettiin Kööpenhaminassa vuonna 2009. Niin silloin vähän myöhemminhän pohdittiin myös semmoista vaihtoehtoa, että jääkarhuja olisi siirretty Etelämantereelle, missä vielä on edelleenkin jonkun verran merijäätä. Mutta tästä hankkeesta luovuttiin sitten sen takia, että se olisi ollut paikallisten pingviinipopulaatioiden loppu. Miksi toimet lähtivät liikkeelle niin hitaasti? Se on tietysti sikäli ymmärrettävää, että alussa oli tämä voimakas vastustus koko ilmastokysymystä kohtaan. Ja sitten kysymys on kuitenkin niin laajoista asioista, että koko meidän elämäntapaa piti lähteä muuttamaan ja energian tuotantoa piti lähteä muuttamaan. Kaikkea sitä, mitä me syömme, kuinka asumme ja niin edelleen. Jossain vaiheessa ennustettiin täydellistä katastrofia jo tällä vuosisadalla. Mitkä asiat ovat helpottaneet tilannetta? 2020-luvun aikana ilmastopäästöt saatiin vähenemään. Ehkä se energian hinta oli se ratkaiseva tässä kysymyksessä. Kiitos Pasi.